tervetuloa taas tänne Marvel Podcast Suomen seittiarvioiden pariin. Tällä kertaa jaksossa 3 mehän puhutaankin tästä, eli Superior Spider-Manista, koska tämä Dan Slothin Superior Spider-Man oli niin hyvä, ja me puhuttiin viimeksi just Ossin kanssa hämähäkkimiehestä, ja tämä jäi niin paljon mieleen, että oikeasti pakko saada päästä puhumaan tästä. Ja mä oon iloisia, että molemmat olitte sitä mieltä, että kyllä me voidaan äkkiä puhua tää. Ei tässä ole kuin 31 numeroa, niin se on mukava, että me päästään tästä puhumaan. Tää on yksi parhaita hämähäkkimies. Anteeksi, Nikke, Mitä? Nikke, rakas kulta, mussukka. Häh? Tämä on seittiarvio, jossa puhutaan tästä suomenkielisestä 45-vuotiaasta hämähäkkilehdestä ja sen uusimmasta numerosta, numero 4. Kai sä oot lukenut tämän? Sulla on kädessä numero 3, mutta niin Niin silti ihan on. hyvä. Joo, okei. Mä voi olla, että mä en osaa matikkaa, mutta mä tiedän kyllä, että mitä ollaan nauhoittamassa. Okei, eli tämä. Hyvä. Superior Ei, Spider-Man siis. ei. Hämähäkkimies, Spider-Man, numero 3, 2025. Ei mulla Sillä on oo, tuonne hämähäkkimiehen kuvankin. Ja ei kato, mulla oo kuka siellä tolla. on? Ei mulla oo tollasta. Siellä on Tämmönen. sun menninkäinikin. Mulla on tämmönen, ei mulla ole tollasta. No sulla olisi parempi kaivaa tämmönen esiin äkkiä sieltä. Muuten pistetään, no niin, sieltä löytyy. Se Otetaan se. olikin vain jekku. Otetaan. Oho, oliko jekku? Hauska Kyllä. juttu. Eli otetaan taas käsittelyyn tämä meidän kotimainen hämähäkkimies Spider-Man-lehti. Kuten Ossi sanoi, täytti juuri 45 vuotta, tai täyttää tänä vuonna. Ja puhutaan taas tästä uusimmasta numerosta, eli 3/25. Ja kuten viimeksikin Nick Spencer on kirjoittanut tämän, ja tässä oli tällä kertaa kuvittajana Mark Bagley ja Patrick Clearson. Ja alkuperäisnumerot on Amazing Spider-Man 4, 9 ja 50. Tai jos haluaa Legacy-numeroilla mennä, niin 850 taisi olla tuo toinen. Ja olisiko toinen sitten ollut sitten seuraava, eli 851. Kyllä, se Öö, saattaisi olla. näin. No Niin. haluaako Jenna aloittaa? Ossi aloittaa. Mitä mieltä tästä Hämähäkkimies-lehdestä? Ossi selvästi saa aloittaa. Hyvä Ossi, ole hyvä. Joo, siis mä luin tämän tässä pari tuntia sitten tämän jakson kunniaksi. Ja olipas taas mukava hypätä tänne hämähäkkimiehen maailmaan. Ja niin, se on aina mukava tämmöinen pikku pyrähdys tämä lehti, kun tässä on tosiaan se 2 jenkkinumeron verran. Ja tässähän tosiaan saadaan nyt tämä vihreän menninkäisen paluu saadaan päätettyä. Ilmeisesti 3. luku Sinun valintasi on tämä ensimmäinen tarina Mm, tässä. Ja se oli ihan kiva luettavaa. Aiemminkin jo tuli kehuttua sitä, että mä tykkäsin tästä niin Peter ja Norman Osbornin tavassa tehdä yhteistyötä. mm, Ja sitten siis tästä tuli kunnon tämmönen perinteinen Spider-Man tuokio, kun hän on tämmöistä ylivoimasta Juggernaut-voimattomaa vihollista vastaan, ja sitten tulee toistele, se sisäinen ääni tulee se klassinen sieltä, en nyt muista mikä numero se oli, mutta jossa hämähäkkimies on semmoisen hirveän rojun alle ja yrittää nostaa sieltä itseään, ja mm, tätähän myös referointiin tuossa Homecoming mm, Spider-Man-elokuvassa, jossa hän oli siellä, ja Come on, Spider-Man, niin siitä tulee aina semmoinen hyvä fiilis. Ja sitten vielä rämmitään oikein tämmöisessä liejussa, lätäkössä, kun ne Spider-Man ja Norman Osborn yhdessä keksii suunnitelman. Niin siinä oli semmoista hauskaa, että vähän tuommoista tiedettä käytetään hyväksi ja mm, muistutetaan, että nämä molemmat sekä Spider-Man että Norman Osborn on kuitenkin tämmöisiä supertieteilijöitä. mm, Siitä tuli kyllä hyvät vipat. Tämän tarinan loppu ehkä vähän silleen töksähti, vaikka se on toki upea kuva tämä, mikä tässä tulee sitten, niin kun Spider-Man tekee valintansa, mm. mutta niin mulla meni ehkä hetki prosessoida, että mitä siinä oikein tapahtui.
Ja sitten se oli tietenkin vähän hämmentävää, kun ei tästä kaltaisesta hirveästi tiedä, eikä tiedä näitä kaikkia taustoja, että Mm, mikä on vaikka Synninpäästä ja Spider-Manin suhde, niin sitten se, vaikka dialogissa niin kuin puhuttiin jostain, mitä Peter ei ole itselleen koskaan antanut anteeksi, siitä jäi vähän semmoinen hämmentynyt viba. mm, mm, Mutta kaikkea on kivaa luettavaa. Mä oon ennenkin varmaan sanonut, että toi Mark Backlin piirrostyyli ei ole mikään mun suosikki, mutta kyllä hän piirtää niin kuin erittäin hyvän Norman Osbornin esimerkiksi tuolla, kun hän hiippailee tuolla Gwenin takana ja ilveilee siellä. Eli tulee oikein semmoinen karmiva ukkeli mhm, fiilis siitä, jota mä arvostin. mm, mm, Tämä toinen piirtäjä oli sitten mulle vähän tuntemattomampi, niin siitä nyt ei hirveästi vahvoja ajatuksia jäänyt. Mutta sitten mm. täällä tosiaan tapahtui vihdoin tämä, minkä mä tiesin, että tulee tapahtumaan, että synninpäästäjä pääsee käsiksi Norman Osborniin, niin se on hyvin mielenkiintoista. Mm, Ja mm, jään kyllä mielenkiinnolla odottamaan. Tämä muuten sitten tuntui vähän tämmöiseltä teaseriltä, että okei, että nyt vihdoin kaltainen lähtee sitten kohtaamaan Peterin ihan niin kuin face to face ja lopettaa näiden. Ilmeisesti hän on aiemmin lähettänyt useammankin välikäden sinne, niin mm, mm. jäi ihan jännittävään paikkaan. Kyllä, kyllä. Tuollaisia ajatuksia nyt ekana tuli mieleen. Mm, mm. Mites pystyykö Jenna kertomaan jotain mietteitään? Joo, anteeksi tosiaan kuulijoille. Otin Tampere-kuplista keuhkokuumeen itselleni kaupan Hmm. päällisenä, niin tämä yskä on vielä sen verran paha, että täällä vähän vähemmän puhun, mutta anteeksi. Joo, oli siis taas hyvä. Oli actioni, oli vaikka mitä. Vähän oli mulla, en tiedä, voi olla mun niin kuin, kärähtäneet aivot tuosta Mm. iteenä olemisesta, että mun oli nyt jotenkin hirveän vaikea niin kuin pysyä kärryillä tässä. Tässä oli muutamia asioita, mitkä mulle oli niin kuin, selotteet just vähän epäselkeitä, että mitä tässä nyt tapahtui tai kuka tämä nyt oli. Mm, Niin esimerkiksi tuossa, oliko tämä sitten tämä Kaltanen, joka täältä haudasta nousi mhm, vai joo, Mm. niin kuin teitä pieniä juttuja just missä oli vähän sillä, että no onko tämä nyt tämä ja tosiaan sitten niin kuin täällä mainittiin, oli tämä George Stacy, ilmeisesti Gwen Stacyn iskä. Mm. Niin sit siitä oli just silleen kysymysmerkki, että onko hän siis sama henkilö kuin Kaltanen, vai onko tästä sellainen asia, mikä selviää myöhemmin, mutta teet niinku juttuja, mitä mä pohdin. mm, Mm. Anteeksi. Ole Joo, anteeksi annettu. kiitos. Mutta siis oli niinku kivaa luettavaa taas. Mutta just silleen, että tosta, mä tykkäsin vähän niin kuin mitä Ossi sanoi tossa, niin mun mielestä alkupuoli oli niinku selkeämpää, kiva, pääsi taas, tuli toi Mm. Spider-jengi tuolta sitten messiin mukaan taas. Ja nyt ne niinku puuttu sitten, kun on pohtinut tätä just, että kuinka puututaan ja koska ja näin, niin nyt päästiin vähän eteenpäin siinä. Mutta joo, näin tähän mennessä. Joo, mäkin voin kyllä kompata just niin kuin, että se oli vähän hämmentävä se hautausmaa juttu, että mä en edes hoksannut, että nousko se sieltä haudasta ja mikä se oli se George Stacy juttu ja tuntuu, että niin kuin, siis olen toki tietoinen siitä, että George Stacy on aikanaan kuollut näissä sarjakuvissa ja että se oli yksi näistä merkittäviä Peterin epäonnistumia vähän ennen kuin mm, Gwen sitten itse kuoli, niin mutta just silleen, että mulla ei ole mitään hajua, kuka on kaltainen ja liittyykö se jotenkin tähän George Stacyin, niin tässä kyllä tulee silleen mielenkiinto kyllä toisaalta myös herää, että okei, että onko mm, se ja että onko sillä sitten joku kauna mm, liittyen tähän. Selittäisi myös sen, että minkä takia se olisi niin kuin Norman Osbornille vihainen, mutta toisaalta eikö se olisi ollut iloinen, jos se olisi saanut tapettua sen sijaan, että se vaan puhisti sen synnit, niin siinä on vähän tällaisia mielenkiintoisia ajatuksia. mm. Ja sitten oli, niin, joo. Sorry, mä keskeytän sen verran, että mun mielestä tämä kuva kertoo aika hyvin, koska hänellä on tässä joku oletettavasti ruumis, eli Aa, hän kantaa George Stacyn ruumista, ja tässä seuraavassa hän myös kävelee sen kanssa pois sieltä totta. haudalta, joten oletettavasti hän kantaa George Stacyn ruumista. Kaltainenhan, joka oli herättänyt esimerkiksi tämän synnin päästäjän eloon, joten Mm, hänellä ilmeisesti on jonkunlainen voima tuoda sitten kuolleita takaisin, niin
ehkä hän on sitten tuomassa George Stacyä takaisin elävien kirjoihin, mutta sitä me jäädään odottamaan, koska mullakaan ei ole mitään muistikuvaa tästä, että miten tämä meni tämä homma tämän Jep, jälkeen. Joo, Joo, no niin jatka, hyvä. ole hyvä. Tämä oli just tällainen asia, mikä mulla oli nyt mennyt ohi. Nyt kun sä sanoit tämän, niin nyt mä huomaan sen jep. jotenkin, mutta Tässä niinku, mulla on myös sama, että mä en ehkä, kun luin tämän vasta pari tuntia sitten ja sille aika nopeasti väsyneenä työkokeilun jälkeen, niin voi olla, että missasin yksityiskohtia. Ja tämä nyt on muistutus siitä, että hei, että tämä on visuaalinen media, että yritetään keskittyä myös niihin kuviin. Ja itselleni ennen kaikkea tämän viestin tässä siis sanon, että mutta onneksi meillä on Nikke, joka tietää, miten sarjakuvia luetaan. Niin ei ole sitten sitä ongelmaa. Mutta kuitenkin siis se on tosi mielenkiintoista justiinsa tuommoinen mysteeripahis, josta ei tiedetä, että kuka se on ja mikä sen niin tämä kauna on ja miksi se justiinsa haluaa Peterin elämää sotkea. Mm, Ja sitten sekin oli silleen niin kuin, siinä oli kiva semmoinen traaginen vivahde siinä lopussa sitten, kun hän niin kuin pistää välit poikki tähän synninpäästäjään ja sitten tavallaan synninpäästäjä kokee tämän hirveänä petoksena, vaikka mulla nyt ei olekaan mitään hirveä vahvaa sidettä tähän synninpäästäjän hahmoon, koska en ole lukenut tarpeeksi siitä. Ja vähän tähänkin tarinaan hypättiin kesken kaiken, mutta siinä kyllä ihan hyvin niin kuin välittyi semmoinen tunnelma, että mm, et eihän tämän näin pitänytkään mennä, ja sitä mä kyllä niin kuin arvostin. Ja sehän tavallaan aina niin kuin on hyvä tapa osoittaa niin tämmöisen isomman pahiksen voimia ja vaarallisuutta näyttää, kun se hyvin helposti vie joltain toiselta pahikselta voimat, kun tässä ollaan just niin kuin monta numeroa tämän synninpäästäjän kanssa painittu, ja mm. nyt niin kuin kaltainen vaan sanoo, että okei, en tarvi sua enää, ja simsalabim, siinä oli kyllä mielenkiintoista se kuvitus, kun siinä nähtiin niin kuin, kuvattiin näitä syntejä täällä, mitkä sitä nyt painaa, kun se on kerännyt niitä niin paljon itselleen, ja mihin Mm, ne sitten siitä lähtee, niin sekin on sitten ihan mielenkiintoista. mm, mm. Kyllä vaan. Kyllä. Mä tykkäsin siitä että ensinnäkin me nähtiin tämä kaltainen tässä nyt vähän enemmän. Mm. Saadaan niin kuin tätä hahmoa mukaan, koska tämä on nyt nämä pari numeroa, mitä tätä ennen ollaan käsitelty, niin siinä tosiaan jäi niin olemattomiksi maininnoiksi, vaan että ei oikein mitään. Nyt me saadaan hiukan jo nähdä ja ehkä hän astuu sitten isommin tarinan mukaan sitten seuraavassa. Ja mun mielestä toi synninpäästäjä, se sai ihan hyvän niin kuin lopun sellainen, että nähtiin vähän, saatiin pikku kertaus siitä, mikä tämä hahmo on, jos nyt ei esimerkiksi satu tietämään tai muistamaan, mikä hahmo tämä on. Sitten luonnollisesti Norman Osbornia. Mä aina tykkään, kuten ehkä ollaan joskus puhuttu, kuten vaikka Ossin kanssa eilen, kun nauhoiteltiin, niin puhuttiin Normanista, niin mä tykkään, ja tässä on just se, että kun Peter ja Norman toimii yhdessä ja näin, mutta sit yllätys, kaikki ei aina mene niin hyvin, niin tämä esimerkiksi hyvä kuva, jossa siellä sitten Norman autappa ja voi ei, mitäs, eikö se Norman ollutkaan ihan samoilla linjoilla ja niin innoissaan auttamaan. Tai sitten just tämä, missä Ossi puhuu, tämä niljakas setä tai tämä, kun Jep. Norman tulee ja sanoo, että Gwen, sitten, hei, sinähän se olet. Hän oli heti ärsyttämässä toista, että hei, täällähän onkin Gwen Stacy ja hei, meillähän onkin mukava suhde ollut tämän toisen kanssa ja siinähän kävi vähän huonosti ja niin kuin ihan koko ajan se pääsee niin kuin ihon alle sekä Peterin että tämän Gwenin ja mun mielestä se oli tosi niin kuin onnistunut siinä, että se oikein niin kuin onnistui ärsyttämään koko ajan siinä ja tulee just semmoinen niin kuin Osborn-tyylinen, mutta sitten samalla semmoinen aina vähän äkkiarvaamaton, semmoinen pikainen, että se aina saattaa yhtäkkiä tehdä jotain semmoista vähän odottamaton, mutta kuitenkin se, mitä se kaikki aina odottaa, että on näinhän sinne tietenkin käy, kun kyseessä on Norman Osborn. Ja mä voin lisää nopsaa tähän väliin, koska sä näytit tuota kuvaa tuossa äsken. Niin siis tää oli ehkä mun lemppariruutu tästä niin kuin koko lehdestä nyt, koska
mä tykkäsin muutenkin tää, kuinka tää oli tehty yleisesti tää tarina ja actioni tässä ympärillä, mutta sitten tää, kuinka siihen on saatu oikeasti tehtyä tällainen hullun katse. Siis sen Kyllä. huomaamista. Mä en tiedä miksi tää kuva nyt vetosi muhun ihan hirveästi, mutta toi on mun lemppari varmaan tästä, kun siihen on saatu niin, se luonne tulee esiin tuosta se hullun kiima silmissä. Vähän sellainen, että sen nyt näki sillä, että jes, että tilaisuus tuli ja sillä että ei, että niin. Olen tässä yrittänyt taas parhaani, mutta ei vitsit, kun että Norman Osborn on vähän sellainen ainakin ollut tässä niin kuin myös siinä Dark Avengers-vaiheessa. Vähän semmoinen tilaisuus tekee varkaan tyyppinen, että tavallaan hän uskoo olevansa sankari ja pyrkiikin siihen, haluaa tavallaan eroon Norman Green Goblinista, mutta sitten kun se tilaisuus tulee, niin eihän sitä oikein pysty vastustamaan. Siinä on semmoista tiettyä niin kuin addiktiomaista, että se on niin kuin jotenkin huumaavaa se pistää sen maski päähän ja alkaa riehumaan ja heittää niitä pommeja. Ja ai vitsi, kun vielä hämähäkkimiestä saa kiusata ja ai vitsit, että niin kyllä kelpaa. Nyt kyllä. Ja jos jotain pitää antaa pikkusen noottia, niin mun mielestä tässä tarinassa nämä muut hämähäkkihahmot on täysin turhia. Ne on lähes tekemät mitään. Ne tulee yhtäkkiä paikan päällä, pikkusen pelastaa päivää, ja sitten ne vähän niin kuin hengaa siellä taustalla ja on vaan niin kuin jutustelemassa. Eli tässä tuli vähän niin kuin semmoinen tunne, että oli vaan pakko näyttää, että hei, muuten, muistatteko, että meillä on näitä muita hämähäkkihahmoja, joilla kaikilla on oma lehti, käyhän vilkuilemassa niitä. Puhun siitä tietenkin alkuperäisestä, että meillä Suomessahan ei ole kuin yksi, ja se on tämä hämähäkkimieslehti. Mutta siis se jotenkin vaikutti siltä, että pakko tuoda ne kaikki tähän, että voidaan näyttää oikein. Gwen, jolla on oma lehti, Miles, jolla on oma lehti, sitten on Spider-Womania ja mitäs muuta siinä oli? Silk oli Silk ja sitten ja Madame Web. Oliko niin, Anja Corazon? Oli, mutta hänellä ei oma lehteä kyllä taida olla, mutta siellä on se Spider-Verse, ne tarinat, niissä on aina niitä silloin tällöin julkaistavia, että aina kun saadaan se yksi Spider-Verse loppuun, niin sieltä hetken päästä alkaa joku toinen tai semmoinen niin kuin pikku one-shotteja tai vastaavia, mistä päästään niin kuin pikkuhiljaa taas seuraavan Spider-Versen mukaan, koska nyt on tällä hetkellä tullut lähes vuosittain jotain Spider-Verse. Siellä on aina joku isompi Spider-Verse-tarina menossa. Niin vähän jos se on Spider-Verse, niin sitten on Venom-verse. Niin, se on toinen juttu nykyään, niin että aina on jotain tällaista, ja se vähän tuntui just pikkusen pakotetulta tässä numerossa. Joo, tai se oli kiva varmaan siinä ekassa, joka me luettiin, jossa ne oikeasti sai vähän omaa ruutuaikaa, jossa ne keskusteli porukalla siitä, niin siinä oli mun mielestä paremmin niin kuin se. Mutta sitten tavallaan, että se johti vain tähän, että ne tulee sinne, niin se olisi tavallaan, ei ollut mitään syytä, että ne olisi kaikki siellä ollut. Muuten kuin ehkä kuvastaa sitä, miten niin kuin laaja vaikutus Peterillä on ollut näihin ihmisiin, että kaikki haluaa tulla sinne, että se ehkä siinä niin kuin toimii, mutta kyllä mä niin kuin näen myös erittäin hyvin, mitä sä sanot, että ei missään nimessä olisi tarvinnut noita kaikkia siihen ja tällä lailla, että ja toinen ehkä, missä pikainen täytyy sanoa, koska tässä Ärmäen tässä alkupuheessa hän mainitsee siitä, että kun tässä on tämä juhlanumero, eli 45 vuotta Suomessa, niin vähän olisin ehkä odottanut pikkusen jotain ekstraa ehkä siihen rintamalle, että tämä tosiaan on se juhlanumero. Että nyt meillä on toi logo, ja sitten hän puhuu tuossa alkupuheessa, ja sitten se on niinku aika lailla siinä. Että niinku joku toki tilaajat vissiin sai sen näköispainoksen, eikö se ollut siitä ekasta numerosta? Niin, mutta kun mä en ole ihan varma, että tuliko se kaikille tilaajille se numero 1. Sen sai myös ainakin niin kuin, SS Libriconilta ja Turun sarjakuvakaupalta ostettua, tai niin kuin sen sai lisänä, jos osti sen jonkun näistä Egmontin Marvel-albumeista. Mutta
me ollaan saatu nämä Egmontilta arvostelukappaleet, niin pitää varmaan kysyä, että jos sieltä päässä joku näkyy, niin saadaanko me se näköispainos se 1/80 myös, niin voidaan siitäkin puhua sitten. Ehkä se on sitten lisäseittiarviot jakso, niin voidaan puhua siitä ihan ekasta numerosta, koska mä en ole koskaan lukenut sitä meidän Suomen numero ykköstä. Samoin. Mä jäin tässä katsoa Storyhousesta, että näkyykö täällä. Ei vissiin. Blogi. Hämäkives 45 vuotta Suomesta. Blogi löytyi täältä. Mm-hmm. Ja sitten aivan tässä on tämä 60 ihmessarjalehdessä. Mahtava hämähäkki. Tämä on hyvä podcastin Muistosi. tekemistä. Storyhouse on ottanut ensimmäisestä hämämiehen numerosta erittäin rajatun uusintapainoksen. Kyseisen keräilylehden voi hankkia muun muassa kevään 2025 sarjakuvafestivaaleilla, muun muassa Tampere Kupli, Heroes Comic Con. Joo, ei tässä kyllä sanota, että tässä olisi tullut tilaajille. Ehkä mä muistan jotain omiani sitten. Mutta joo, se olisi kyllä ihan mahtava. Ja ymmärrän kyllä, mitä sanot, että silleen tavallaan toivoisi, että jos toi kerta tuolla lailla merkataan tuollaisella lätkällä, niin jotain ekstraahan olisi ollut hauska saada sinne. Niin kuin ehkä vaikka enemmän lukijoiden muisteloita tai sitten toimituksen jotain kohokohtia. Siellä on vissiin, jos siellä on useampaa ihmistä ollut töissä aikanaan, niin kaikki ajatuksia. Tai sitten jotain niin kuin, hakenut maailmalta jotain terveisiä tai jotain tällaisia tietenkin. Vaikea se on sanoa, että mikä se olisi se paras tapa ja mahdollinen. Ja voihan se olla, että niin kuin sit myöhemmin tulee. Kyllähän hän tuossa alkupuheessa just puhuu siitä, että toivoo lukijoiltakin niin kuin muistoja näistä ajoista, jos meidän kuuntelijoissa on tällaisia lukijoita, jotka on pitkäaikaisia Hämähäkkimieslehden tilaajia, niin mekin kannustamme, että olisi tosi hauska kuulla niitä. Mä laitoin Härmäelle sähköpostia, että niin kerroin omat pikkukommentit ja katsotaan tuleeko se sitten johonkin numeroon ehkä, että sitten mä voin kertoa ja mä voin lukea sen ääneen kaikille, jos me nähdään se täällä seuraavien lehtien verkkoviesteissä sitten, niin voin sen teille lukea tai ehkä jos tilaatte lehteä tai ostatte muualta, niin sitten voitte sen itsekin käydä sieltä myös lukemassa. Oliko jotain muuta, mitä tuli mieleen tästä lehdestä, mitä haluaa mainita? Eipä nyt varmaan hirveästi siis. Tykkäsin myös tästä aukeamasta, joka melkein niinku sen kaltaisen esiintymisen jälkeen ihan vaan, että tässä on niinku Spider-Man vanhaa tuttua, romahtaa sinne maahan, on vähän naarmuillaan ja repeytyneenä ja siinä on että tätä on se Spider-Manin elämä, että jatkuvasti maassa, mutta aina nostaa, niin siitä tuli jotenkin semmoinen nostalginen fiilis tavallaan. Ja sitten tietenkin jää mielenkiinnolla odottaa sitten jatkoa, koska tässähän sitten Hämähäkkimies meni tämän toisen Steve Ditko-luomuksen luokse tapaamaan hyvää tohtoria. Ja se on aina mielenkiintoista, kun nämä kaksi tapaa ja millainen siitä sitten tulee, sen jo näin, että toi seuraava lehden kansi on tosi trippaava. Siinä on tämmöisiä tosi villejä värejä tälleen, että ei sillä on tääkin ihan kiva tämmönen aika perus hämähäkkimies-poseeraus ja hyvät nämä virneet täällä takana Goblinilla ja sitten tämä kaltainen kyllä on loistava. Mä tykkään tästä, että siltä tulee noita matoja suusta, että se kuitenkin oikein näyttää joltain niinku zombimuumiohirviöltä. Ja tämä sivu varsinkin, niin mulla tulee tosi paljon mieleen sille, että tämä on jo aika tämmöinen kauhuhahmo, niin kuin ei ihan perus, vaikka Goblin nyt ehkä voi välillä olla pelottava tai näin, mutta se on semmoinen niin kuin kaveri, jolla on aina niin kuin, että okei, sillä on naamari ja näin. Tästä kaverista ei tiedä, että onko sillä naamari vai onko se tämmöinen ihme ötökkä ruumis, zombie tai jotain, niin se on myös hyvä. Siis nyt vasta katon kunnolla uudestaan tätä, niin siis sehän noiden matojen avulla kiskoo ton arkun tuolta maasta ja se ponnahtaa ylös. Että joo, että tässä on kyllä jotain niinku hyvinkin niinku karmivaa kuvastoa, että varmasti tulossa jotain hyvinkin ronskia myös jatkossa sitten, niin
Mm. Kyllähän tässä jää just sillä niin uteliaisuus sitten seuraavaa osaa varten. Ja eikä tässä onneksi tarvikaan, ollaan sen verran myöhässä tämän jakson kanssa, että ei tarvi odottaa kuin viikko pari, että se tulee. Mm. Virallinen julkaisupäivä on jo ensi viikolla, ja Mm. sitten niin me saadaan se, kun me saadaan se, ja tehdään jakso, kun me tehdään se jakso. Jättäkää kommenttia, niin sitten se inspiroi meitä olemaan nopeampia ehkä. Niin, nimenomaan, ellei joku seuraava kipeä seuraavaksi ja Niin, viivästyy, että näitä kun niin. ei tiedä, että mitä tapahtuu. Jep. Eikä meillä tietenkään niin kuin ole muuta kuin, 32 muuta jaksosuunnitelmaa tässä tullut aikana mieleen, että Me puhuttiin viimeksi Osika aika paljon Spider-Manista, niin Niin. sielläkin on, sanotaan se koko niin aika, josta voisi tehdä, että aina napsia sieltä Kyllä. täältä, plus ne kaikki loput päälle, niin joo, kyllä, aika vaan ei Mm. ihan riitä kaikkeen. Jep. Hyvä, Mut mahtavaa, mutta oliko tämä tällä kertaa suurin piirtein tässä? Haluatko Ossi kertoa loppukaneetit? haluan todella paljon, eli kertokaa kommenteissa kaikenlaiset omat mietteenne, mitä tykkäsitte tästä numerosta ja kaikenlaisia hämähäkkimies-ajatuksia saa laittaa sinne kommentteihin tuohon alle. Ja YouTubessa kun liikutaan, niin painahan sitä peukkua ja tilaa nappia kelloa, niin saat sitten ilmoitukset aina uusista jaksoista. Ei koskaan tiedä milloin ne tulee, kun meillä on vähän epämääräinen tämä aikataulu. Ja sitten välillä saattaa tulla jotain bonusvideotakin siellä. Vilin huhun mukaan joku siellä esittelee taas jotain ostoksiaan, jos oikein muistan. Ehkä jossain vaiheessa kokoelmaansakin. Ja lisäksi sitten sosiaalisesta mediasta Marvel Podcast Suomi löytyy Instagramista ja TikTokista ja Facebookista, että sinne vaan laittaa sen nimen, niin kyllä löytyy. Ja Marvel Hullut Facebook-ryhmään voi liittyä juttelemaan, jakamaan omia Marvel-ajatuksia. Ja onhan meillä meidän iki-ihana Discordimme, jonne saa liittyä. Pyytää vaan meiltä linkkiä, koska todennäköisesti linkki tuolla kuvauksessa on vanhentunut, joten saat sitten, kun laitat meille vaan viestiä, niin uuden linkin, jolla pääset mukaan sinne keskusteluihin rohkeasti, vaan ei me purra kovin kovaa, eikä ilman lupaa. Suostumus on tärkeää. Kyllä, Mä teen kirjallisena. Kuvakarju-kanavalla kaikenlaisia elokuviin, TV-sarjoihin liittyviä videoita. Jopa yhden sarjakuva-arvostelunkin olen sinne jo tehnyt. Ja muun muassa Daredeviliä olen siellä arvostellut, Born Again-sarjaa. Ja Leffahullu Nikelläkin on oma podcast-kanava YouTubessa ja Spotifyssa ja kaikkialla muualla, jossa hän puhuu elokuvista ja niihin liittyvistä asioista. Käykää sieltä katsomassa kaikenlaisia arvosteluja ja eri formaattien esittelyjä. Ja sitten Jennakin on olemassa, hänellä on omat juttunsa, oikea elämä, hän on nyt sairaana, käykää toivottamassa tuonne alle Jennalle pikeistä paranemista ja tuon yskänkin loppumista, nyt kun muut ollaan selätetty pikkuhiljaa. Sitten tietenkin, jos sä tykkäät meistä tosi paljon, haluat näyttää muillekin, miten paljon sä tykkäät meistä, niin hei, tässä on jossain linkki ainakin tuolla kuvauksessa meidän tuohon niinku öö, oheistuotekauppaan, josta voit ostaa MPS-tuotteita, vaikka tällaisen hienon mukin, mitä Nikke tuossa siemailee, tai sitten tommosen upean huppupaidan, joka hänellä on tuossa selän takana, ja kaikenlaista muuta löytyy. Pipoa ja takkia ja paitaa ja lippalakkia. Kaikkea, mitä kasvaa lapsi tarvitsee, joten suuntaa sinne ja tue meitä. Marvel Podcast Suomi on osa Leffamediaa. Siellä kaikenlaiset muutkin leffanörtit kertoo omia juttujaan. Menkää sinne katsomaan. Ehkä nekin puhuu joskus Marvelista. Ei välttämättä yhtä hyvin kuin me, mutta kuitenkin. Ja on niillä muutakin, niin kuin, siis vaikka Marvel-hulluja ollaan, niin kyllä kannattaa välillä katsoa lukea muutakin, että niin kuin, mitä enemmän, niin se myös Marvel maistuu paremmalta, kun käy välillä muuallakin niin kuin vieraissa niin sanotusti. Ossi, Öö, kyllä, oikeesti. Ehdotatko, että käykää vieraissa? Nyt kyllä. sitten. Kuule, Pitää tulla ei. vierailulle. Ei mun luokse, mutta Niken luokse nyt ainakin. Pidetään bileet siellä. Tämä on täysin yksiavioinen juttu tämän Marvelin kanssa. Me ei lähdetä nyt mihinkään muihin sarjakuvakustantoihin ollenkaan. Kyllä sun pitäisi se tietää, Ossi. Itse viekö tollasta. Mun pitää tarkistaa meidän sopimukset uudestaan, että mitäs me ollaankaan. Se on, Eikö me tehty semmoinen pitkä kirjallinen?
Se oli se pitkä Sopimustestailu. kirjallinen ja missä käytettiin omaa verta ja näin poispäin, niin tietääkseni Niin. se estää puhumasta ja lukemasta edes mitään muuta. Se voi kyllä olla ihan totta. Muuten tulee No, Mephisto mitäs siinä? paikalle. Niinpä. Mut hei, siinä ne kaikki oli, että kuulemisiin ja kiitokset kaikesta hyvästä. Hei, kiitos oikein paljon. Mutta yksi asia. Jakso ei ole Yksi. mitään, jos ei pikkusen lauleta. Herkät korvat, herkät korvat. Herkät korvat, herkät korvat. herkät korvat, Onko herkät sulla korvat, herkät herkät korvat? korvat, Herkät herkät korvat. korvat, Silloin voi herkät ostaa korvat, Marvelle podcast Suomi pipoa, jos sulla on herkät korvat. korvat. Vaikka tänään ulkona olikin 20 astetta, ei välttämättä mieli käyttää pipoa ulkona. Mutta onneksi on MPS-lippiksiä ja teepaitaakin, niin niillä voi lähteä tommoseen keväiseen lämpimään keliin. Ja jos sulla on herkät korvat, niin ehkä ne ei palellu, kun ulkona on jo 20 astetta lämmintä. Lämmintä, lämmintä. Tiedätkö mikä olisi kova? Mm. MPS, aurinkorasva. Koska nyt kun paistaa aurinko, tarvii aurinkoa rasvaa, se ei ole lämmöstä kiinni, se on valon määrästä, suojatkaa ihonne, on typerää saada ihosyöpä sen takia, ettei suostu käyttää sitä ällöttävää mälliä, mitä se on. Mä inhoan aurinkorasvaa, mutta mä vahvasti kannustan käyttämään sitä, koska palaaminen on myös perseestä. Kerran kun mä olin Slovakiassa, Mm-hmm. mulla oli hommana, meidän piti mennä kuvaamaan yhtä tapahtumaa ulos. Mm. Ja no, mikä siinä, se oli ihan kiva, kierreltiin siellä oli lapsille kaikki leikkiä pelejä, me kuvailtiin siellä, videoitiin sitä, ja sitten niin, siinä kun lähettiin, niin mä huomasin, että mulla oli niskassa niin kuin, tosi inhottava tunne, ja meillä oli tietysti semmoiset niin kuin, kulkukortit semmoisella hihnalla niin kiinni, semmoinen kortti, ja sitten mä huomasin, että joo, että se oli niin kuin, palannut mun ihon kiinni, kaivertunut sinne, kun se oli aurinko porottanut niskaan, ja silloin mä opin, että aurinkorasva, se ei ole kivaa, mutta se on aivan helkkarin tärkeää. Hyvin sanottu, Ossi. Mä en ainakaan ostaisi MPS-aurinkorasvaa, kun Ossi kuvailee sitä mälliksi. Mä en tiedä, sitä, että mä oon kipeänä vai miten nämä asiat, mä olin sillä, että mistä nämä tulee. Mutta siis joo, ihan hyvä innovaatio, Ossi, ei, you do. Ossi käy vatkaamassa omat aurinkoa. Tulee halvemmaksi, aurinkorasva maksaa niin paljon. Mekä jos palaa kulkukortit kiinni, joo. Käytä omia rasvoja. No, nyt tää menee vaan niin, että nyt tää ei ole ihan, tää on jo vähän NSFVtä tää homma, ettei parane. Niin voi Pienet olla, lapset mutta ei se katsomaan. mitään. Niin. Lapset voi sitten kysyä vanhemmiltaan, että isi, äiti, mistä nämä sedät täällä puhuu ja miksi tuota naista hävettää olla niiden seurassa ja sillä lailla. Mä luulen, että Joskus ne keskustelut pitää käydä. niin, me ollaan nyt tehty 3 tässä muutamia kuukausia, niin mä luulen, että Jenna miettii päivittäin, että miksi se suostui tähän näin, että tää on ihan tämmöistä. Tai sitten se oikeasti Se ihan taitaa olla yhtä... puoli vuotta, kuulkaa kohta. Eikö se Herra ole? jestas. Eikös marraskuussa ollut eka minun kanssa? Niin olikin. Ai oli. Niin, eikös niinku ole puoli vuotta jo mun kanssa? Oho. No joo, Puolivuotis ei se ole bileet. ihmekään, että eilen kun kuvattiin Niken kanssa kahdestaan, niin se tuntui niin omituiselta ja väärältä. No niin, Mutta hyvä. niin. Tai ei Kyllä. hyvä, että tuntui väärältä, että kuvataan ilman mua. Mutta kyllä, aika menee Ei, nopeasti. kiva sekin oli, mutta kaipasimme sinua ehdottomasti kyllä mukaan. Ja aivan loistavaa, että olet taas tolpillasi. Odotan innolla, että päästään tekemään lisää jaksoja kolmisteen. Jatketaan, tämä on ollut aivan huippukivaa. Ja tällä lailla lässyn muuta niin siirappisia sanoja. Kyllä, ja sen lisäksi, että ei se ole, kun itse asiassa 2 viikkoa ja se on Thunderbolts-leffa ensi illassa, joten päästään Herra sitten jestas, sitäkin totta. kohta katsomaan. Ja ehkä Daredevilistä mietteitä spoilereiden kerrankin piti jossain kohtaa. Ja
emme jaksa listata, mitä kaikkea muuta on joskus suunniteltu, koska Jep. meillä oli hei 600 jaksokin tulossa. Me pyydettiin jo ihmisiltä Kyllä. niitä kysymyksiä ja niitä on tullut varmaan 600 triljoonaa, että se on varmaan jo ainakin 5 tunnin jakso, niin laittakaa silti lisää niitä, jos haluatte oikein pitkän Niin, 600 miksei? jakson. Kyllä me vastaillaan Niin. kaikkiin niihin. Ei välttämättä järkeviä, mutta Mm, vastaillaan. Ja kyllä. härskisti me ei Oletko mietitä etukäteen niitä, vaan ihan lennossa kaikki. Luetaan ne nimenomaan? vasta siinä jaksossa ja sitten kerrotaan. Voi olla, ettei meillä ole välttämättä samalla sekunnilla myöskään mitään järkevää sanottavaa niihin, mutta näin me silti toimitaan. Ei me Niin. etukäteen turhia niitä mietitä. Se on hyvä, niin kuin voitte miettiä, mitä te olette aina halunneet tietää meistä tai ihmisistä ylipäätänsä, koska tämä on oiva tilaisuus niin kuin, yllättää meidät ja saada meidät sanomaan jotain niin kuin, Niin. paljastuksia. Tai sitten, jos te haluatte tietää meidän mietteitä vaikka Marvelista, niin Niin. siitäkin voi kysyä jotain. Niin sen tarvii olla Hei, pitäisikö meidän tehdä sellainen podcasti, jos me puhutaan suomeksi Marvelista? sekin. Tai jos joku haluaa kysyä jotain kengänkokoja ja haluaa sitten tämmöiset todella hienot villasukat vaikka tehdä, niin sekin. Tämä on muuten kiva esitellä tätä, kun musta tuntuu, että tämä on niin kuin ainakin 3 metrin kokoiset nämä isot sukat. Mutta kaikkiin me vastaillaan. Kyllä Kyllä, vaan. kyllä. Kerroinko mä muuten, en mä kertonut varmaan, kun tuli ikää täyteen. Lisää tuli Niin, vuosia. onneksi olkoon. Kiitos siitä. Herra jestas. Joo, niin nyt mä olen niin vanha, että mä sain paremmalta puoliskolta lahjaksi ristikkolehden, koska mä oon niin vanha äijä jo. Oi. Oletetaan, että mä Älä teen vaan viitti, ristikoita. ei, ristikot ei tee vanhaksi. Kuule, mä oon näitä stereotypioita vastaan taistellut. Sudokut ja ristikot on parasta viihdettä, mitä on. Ja mä en ole 30. Se voi olla parasta viihdettä, mitä on. Kyllä se on silti vanhuuden merkki. Älä aliarvioi vanhuksia. Mm. Vanhukset tietää, mikä on hauskaa ja hupia, koska niillä on ollut koko elämä aikaa selvittää sitä. Ne on huomannut Okei. sen, että... Joo, sain mä nyt oikeasti jotain muutakin kuin tuon lehden, mutta siitä on itse asiassa se liittyy Marveliin ja siitä on tulos oma video. No niin. Kyllä. No niin. Kyllä on siellä nikkepoikaa hellitty taas. Mitä tästä opimme? Kannattaa täyttää 40 ja hankkia hyvä kumppani, niin ei koskaan tiedä mitä saa. Niin, paitsi että mä itse ehdotin tätä, joten sinä tiesi mitä saa. Varman päälle on hyvä myös pelata joskus. Niin, eli vielä parempi. Täyttää 40, hanki hyvä kumppani, niin tiedät mitä saat. Sekin on vaihtoehto. Hei, ja yksi viimeinen maininta täytyy sanoa. Hei, muistakaa, se on se Comic-Con kanssa muutama viikon päästä jo Helsingissä. Koita Jenna tervehtyä siihen mennessä. Me pystytään siellä sitten kuule koko viikonloppu. Joudut kestämään mua koko viikonloppu. Ihanaa. Tiedän, että sä yrität juosta karkuun koko ajan, mutta ei onnistu. Ossi, tuu sinne MPS, kanssa. Suomen tervein podcasti, jossa kaikki pitävät toisistaan ja mielellään... MTPS. Tervein podcast. Se on vähän turkulainen myös, kun se on MTPS. Niin. Marvel Turku Podcast Suomi. Nyt sekin tietty. Niin, miksei? Joo, ei Onhan mä se- irtisanon itseni tästä podcasta. Minä en assosioi itseäni Turkuun millään tavalla. No niin, sieltä tuli se ultimaattinen tamperelaisen heti. Minä en ainakaan tommoseen rupea. Tommosesta ei puhuttu. Hyvä Ilves, hyvä Tappara. No niin, nyt, joo, ei. Älä puhu Anteeksi tollasia. kaikki Ilvekset. Tappara Nyt mä Tappara karkaan ihan Aikuiset puolet meidän ihmiset. tamperelaisista kuulijoista. Älä rupea. Aikuiset Ilveskin on ihmiset hyvä. puhuu jostain jääkiekosta, siis herran jestas, tai Niin. potkupallosta, mistä ikinä onkaan, siis. Lukekaa sarjakuvia oikeesti, hei. Niin, Mihin seuraavaan joutunut oikeesti? niin. Aikuiset puhuu sarjakuvista. Minä olen niin, minä pelaan jääkiekkoa. Minulla on tämmöinen maila, minä lyön sille kiekkoa. Minulla on veitset jalassa ja juoksen jäällä.
Yllättävän paljon sä tiesit. Mä luulen, että sä et olisi ton verran edes tiennyt siitä lajista. Saakelin moukka. Kyllä mä sentään kävin niin muksuna kahdesti harjoituksista, Okei. että niin. Mäkin Olen tiedän, antanut lajille mahdollisuuden. mäkin tiedän tästä jääkiekon liigasta vaan sen verran, mitä mä seuraan, koska Tepsi on pärjännyt huonosti viimeiset 20 vuotta, niin ei ole hirveästi aina napostellut toi liiga. Mä seuraan enemmän NHL, siellä on hyviä suomalaisia pelaamassa hyvissä joukkueissa. Ne on paljon mielenkiintoisempia. Paitsi mä kannustan, että Saipa voittaa tällä kauden mestaruuden. Saipa. Raipe yllättää. Niin. Ja jos Allu katsoo tätä, niin älä tapa mua. Anteeksi Allu. Kyllä se Ilves joskus ehkä pärjää jossain määrin, mutta Ilveksellä on ihan siis se niiden tunnus, se kissa, se on niin hirveän näköinen, että yksi meidän opiskelija tuolla TAMKissa, kun mä olin, niin yksi luokkalainen, niin se oli Irlannista, ja se kertoi, että oli niin hieno tulla tähän kaupunkiin, ja kaikki Tampereella on niin kaunista ja hienoa, ja sitten hän alkoi näkeä kaikkialla tämmöisiä aivan hirvittävän niin kuin rumia kissanpärstöjä ja ihmettelin, että mikä tämä on. Ja sitten yhtenä työnä niin yhdellä kurssilla hän sitten suunnitteli uudet Ilves-logot, että ne oli kyllä paljon paremmat, että en tiedä lähettikö hän niitä koskaan sille jääkiekkojoukkueelle, mutta niin. no ei ainakaan ole selvästi Ei. kiinnostanut vaihtaa. No ei selvästikään. Tapparalla on kyllä kuitenkin aika semmoinen hieno, yksinkertainen tappara siinä, että niin. No mutta onneksi Semmoinen sentään ei tänä kysymys. vuonna voittanut se 3 putkeen riitti jo saatana niin. Niin. Se nyt on minulla ihan se ja sama. Ihan hyvä vaan, ettei voita, niin ei tarvitse kuunnella täällä mitään meluamista niin iltaisin tai tällä lailla. Mitä vähemmän jääkiekkoa Tampereella, sen parempi. Toi tulee taas sinne. Antaa tulla vaan, tulkaa kommentteihin. Algoritmi Noniin. tykkää. Nyt tulee kunnon vihaa kommenttia, kun sieltä lähtee lahtelaiset huutamaan, pelikarsi se olla pitää, hitto viekö. Jos ne pysyy liikassa vielä hetken aikaa, ellei jokerit tuu ja jyränne pois liikasta. No joo, ei mennä siihen ollenkaan nyt. Aika Pitäisikö pitkälle ollaan jo menty, mutta tässä menee se raja. Niin on. Jenna yrittää sanoa, että hei hei, joten hei hei kaikille. Hei hei.